Suomalaisten turvallisuudesta on pidettävä huoli. Sen lisäksi, että maanpuolustuksen resurssit ovat kunnossa, myös poliisilla on oltava riittävät mahdollisuudet tehdä tärkeää työtään. Poliisin resurssit mitoitetaan alueen pinta-alan ja väkimäärän mukaisesti, ja tämän pohjalta saada poliisi sitten saa alueelle virkkoja ja niin edelleen. Tässä jaossa ei huomioida lainkaan sitä ylimääräistä trafiikkia, jota esimerkiksi meillä täällä kaakkoisessa Suomessa aiheuttavat venäläiset ja muut ulkomaalaiset turistit. Meillä on joka vuosi noin 10 miljoonaa venäläistä täällä matkustamassa. Se on tietenkin hyvä asia, että matkailijoita on, mutta hekin väistämättä työllistävät poliisia. Jotta suomalaistenkin turvallisuustaso saadaan siis säilytettyä, on poliisin määrärahoja parannettava kaakkoisen Suomen osalta, jotta täällä Kotkassakin olisi turvallisempaa liikkua kaduilla ja rikollisuus olisi vähäisempään. Suomalaiset ovat sen ansainneet ja Suomella on hyvä poliisilaitos ja poliisi tekee hyvää työtä ja siihen pitää antaa myös heille mahdollisuus.